Joo. Nyt oli sitten taas testin vuoro. Testi hörppästäisi tähän vettä ensiksi. Testin vuoro nyt sitten taas. Mä nyt sitten tosiaan ajattelin tälle nyt kuvata, kun mä eilen latasin sen, tai siis minkä mä kuvasin sen aamupäivällä eilen, niin mä kerkesin sen vasta eilen yöllä lataamaan sen videon, kun siinä meni niin kauhean kauan, kun se oli HD-video, niin ajattelin nyt sitten enimmäkseen tällä webbikameralla nyt kuvailla, kun tällä kun kuvailee, niin vähän nopeammin pystyy lataamaan sitä nyt tupeen, kun tämä ei ole HD-kamera, niin täytyy nyt tällä kuvailla sitten enimmäkseen. Saa sitten nopeammin ladattua tänne tupeen. Mutta joo, jaarittelut sikseen, eli taas karkkitestiä. Taas karkkitestiä, joo. Näitä karkkia nyt paljon ostelen, niin karkkitestiä sitten tulee nyt enimmäkseen. Eli tällä kertaa taas tämmönen karkkipussi testissä. Eli TV Mix Black Fruit. Eli tää on tätä uutta TV Mixia. Tää on tätä nyt jonkin aikaa ollut jo, mutta kyllä tää vielä aika uutta on. TV Mix Black et Fruit. Pehmeä uutuus. Joo. Tuota ostettu tuolta tästä näin tästä Juupajoen Lylyyn tästä paikallisesta kaupasta, niin sieltä ostettu ja ton verran tosiaan maksoi, tässä lukee hintalappu. Eli jos nyt saatte selvää siitä, eli siinä lukee 3,29 makso. Jos nyt saatte selvää, 3,29, eli kyllä tämä aika kallista on. Kallis plus, mitä on aika kalliita nämä K-kaupat yleensä aika kalliita, niin siellä on vähän isommat hinnat. Niin. No mutta kumminkin. Tästä täytyy taas tehdä sillä, että otetaan vain pari karkkeja, kun tässähän on tosiaan monenlaista. Niin. Otetaan vaikka tämmönen tästä. Mikäs tää on? Tää on sitruuna lakritsi on tää maku. Joo, niin lukee täällä takana nämä maut. Sitruuna lakritsi. Joo. Tästä tulee heti semmonen erittäin raikas sitruunan maku. Joo. Se on erittäin raikas sitruunan maku tulee heti ensimmäisenä. Tästä nyt antaa? Lehdessä lukee muuta voisi sanoa. Semmoinen raikas sitruunan maku. Onko tämä ollut? Joo, oli tämä sirsulakritsi. Semmoinen raikas sitruunan maku. Ihan ok. Ei tässä nyt lukee muuta voisi sanoa. Kyllä se salmiakkikin tuossa kyllä maistu. Ei kun lakritsi siis, lakritsi kyllä sekin siinä maistu. Enimmäkseen toi sitruuna maistu siinä. Mutta on tietysti ihan hyvä yhdistelmä toi sitruuna ja lakritsi, että se on ihan hyvä yhdistelmä aina, vaikka tuossa nyt maistu se sitruuna enimmäkseen. Annetaan nyt vaikka jotain 4/5. Ihan semmonen ok syötävä karkki. Ei ole mikään kovin kummonen, mutta ihan semmonen syötävä 4/5 voisi antaa. Mitäs sitten vielä toinen karkki. Tämä on vaikka tämmönen pyramiidi. Eli tää on toi pyramiidi, pehmeä lakritsi. Tämmönen pyramiidin muotoinen. Mä olen tosin tätä ennenkin kyllä ostanut tämän pussin, mutta en ole tänne tupea vielä testannut kertaakaan. Niin. Joo. Tämä on tämmönen, tietysti tämä on semmoinen niin mehevä. Mehevä koostumus. Aika semmoinen pehmeäkin koostumus. Tämä onko nimensä mukaisesti pehmeätä? Joo, pehmeä lakritsi, tämä on tää pehmeätä. Nimensä mukaisesti. Ja tääkin nyt ihan hyvän makunen. Jos nyt pitäisi päättää, että kumpi on parempi, niin ehkä tämä, mitä nyt maistuu, tämä pehmeä lakritsi, tämä oli ehkä parempaa tämä. Tämä oli ehkä parempaa. Mutta joo.
Kyllä tämäkin ihan hyvä karkkipussi on. Tämä on itse asiassa tämä mun suosikkipussi, jos mun voi tässä sanoa samalla. Mä oon aika monta kertaa ostanut. Mutta joo, ihan hyvä pussi kyllä kannattaa. Suosittelen kyllä ostamaan ja testailemaan. Mutta näihin karkkimaisiin tunnelmiin. Täältä tähän.